Moi! Tänään mä kuvaan heinäkuun kanitilojen esittelyyn ja aloitetaan vaikka täältä kanilosta. Ja siis ensimmäinen juttu on se, että toi valo, joka on tuolla, niin se on mennyt rikki, niin täällä on nyt käytössä tää mun vanha koululamppu, joka ei varmaan kiinnosta ketään. Ja siis aloitetaan taas täältä. Ja siis tässä on pojan vessalaatikko, joka on aika sottainen. Ja mun olisi kyllä tarkoitus siivutakin se tänään. Sitten tässä on tällainen pahvielusta, koska poja on ottanut aika inhottavan tavan. Eli se on pissannut tuon vessalaatikon ulkopuolelle. Niin sen takia tässä on nyt tällainen. Ja poja on vähän repinyt sitä. Ja sitten tässä on tää penkki, missä poja tykkää makoilla, johon mä oon laittanut heinääkin. Ja vähän tästä jyrsyttävääkin. Ja sitten tässä on vielä tää pyö. Ja tuolla on pojon pesemäkki ja tässä on pojo. Ja sitten tässä on näitä oksia, joita se on vähän jyrsinyt. Sitten tuolla on sen aktivointipallo. Sitten täällä on kaikki meidän heinät. Täällä on siis tätä ihan peruspehmeät heinää ja sitten täällä on tätä kesäheinää. Tässä on pojon heinämytty. Sori, tää näkyy vähän huonosti, mutta tässä on pojon toinen pesemäkki. Tässä on nämä pyyhkeet. Sitten tässä on tää pojon peti. Tässä on mineraalikivi ja suolakivi. Sitten tässä on pojon ruokakuppi. Ja tuolla on siis yrttisosta. Ja sitten tuossa on pojon juomakuppi. Koska tänne ei voinut laittaa juompulloa, kun sitä ei saisi mihinkään kiinni. Ja mä en nyt esittele sen kummemmin, koska toi on pysynyt ihan samanlaisena, paitsi että tuolla on tuo lamppu. Mutta muuten se on pysynyt ihan samanlaisena. Ja sitten täällä on pojon noita vessapellettejä, jotka ei näy nyt kovin hyvin. Ja siis tässä on tämä meidän ulkohäkki, jossa on tällä hetkellä pimu. Ja tässä on siis tällainen fleese. Suojaa kaikilta toisilta linnuilta ja sitten jos tulee pikku tihkuselle, niin ei sitten kastu kani. Ja nämä on tällaisilla vanhoilla klipsuilla kiinni. Sitten meillä oli alun perin pelkkä tää häkin kaltari kehikko-osa, mutta nyt me lisättiin tähän vielä kompostiaidat, että tästä tulisi vähän isompi. Ja siis tästä mä otan aina kanit sisään ja sitten mä otan ne myös takas sisälle. Ja sitten täällä on vielä juomapullo, joka on nykyään vähän vinossa. Ja sitten tuossa on pimu. Ja tällainen se sitten on, ei kovin ihmeellinen. Ja sitten mennään tänne mun huoneeseen. Ja tällä hetkellä siis vaan Pimu asustaa täällä, koska pojua ei ole vielä leikattu. Ja Pimulla ei ole siis täällä mitään erillistä häkkiä, että toi mun sängyn alusta nyt on tällä hetkellä Pimun piilopaikkana. Tuolla on kaikki Pimun heinät, ja siis tää on tällainen vanha vessalaatikko, joka ei ole tullut vaan käyttöön, se on pestetty totta kai ennen käyttöä. Sitten tässä on Pimun vessalaatikko, joka on myös hieman sotkuinen. Sitten täällä on tää matkaboksin vaata alaosa, jossa on pyyhe ja heinää. Sitten täällä on tuo juomakoppi, johon näköjään pitäisi vähän lisätä vettä. Sitten tässä on tää matkaboksin tää kalteriovi, niin kun täällä ei ole mitään mihin muualle noin voisi kiinnittää, niin mä kiinnitin tähän. Sitten tässä on kuivattua ruisleipää.